Heippa ja tervetuloa Verke-liveen. Mun nimi on Kati Hopiavuori. Mä toimin tässä Verkeillä suunnittelijana ja pööpöilen erityisesti tuolla digitaalisten pelien ja nuorisotyön maailmoissa. Ja ihan mahtavaa peliviikkoa. Tänään sen kunniaksi liveillään hetken aikaa ja päästään kohta tarttumaan paremmin aiheeseen. Mutta peliviikon aiheena on siis, nyt on 13 peliviikko, niin epäonnistuminen. Ja siitä kohta tosiaan pelitaiteilija Johanna Verhiön kanssa jutellaan lisempää. Mutta kannustan kaikkia siellä linjoilla olevia kirjoittelemaan meille siellä YouTubessa kysymyksiä ja kommentteja. Ja ehdottomasti saa terveisiä lähetellä, mutta muistetaan, että ollaan kunnioittavia toisiamme kohtaan ja käyttäydytään silleen asiallisesti, niin meillä on kaikilla paljon kivempi olla täällä. Mut hei, peliviikko, mistä on oikein kyse, niin mä luulen, että toi kansallisen audiovisuaalisen instituutin, eli kavereiden kesken puhutaan KAVista, niin KAVin suunnittelija ja peliviikon semmoinen main boss, Tommi Tossavainen, osaa kertoa siitä kaikesta parhaiten, eli katsotaan semmoinen muutaman minuutin videotervehdys Tommilta, ja Tommi selittää meille, että mikä ihme on peliviikko ja miksi sitä vietetään. Tommi Tossavainen kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista tässä, moikka. Peliviikkoa vietetään tällä viikolla Suomessa jo 13 kertaa, mutta mikä on peliviikko ja miksi sitä vietetään ja kenelle peliviikko on suunnattu, niin katsotaan tässä videossa vähän vastauksia siihen ja moniin muihin kysymyksiin. Peliviikon juuret löytyy tuolta 16 vuoden takaa Yhdysvalloista, missä kaksi aktiivista kirjastolaista, Jenny Lewin ja Scott Nicholson, yritti tehdä Guinnessin ennätystä pelaamalla samaan aikaan samaa peliä mahdollisimman monessa kirjastossa. Vaikka toi Guinnessin ennätys jäi saamatta, niin siitä syntyi tämmöinen pelikulttuuria juhlistava National Game Day, missä ajatuksena oli, että lautapelit ja muut pelit tois asiakkaita kirjastoihin. Heti seuraavana vuonna pohjoismaisissa kirjastoissa osallistuttiin myös tähän, että vietettiin pohjoismaista pelipäivää, ja tässä oli mukana jo suomalaisia kirjastoja myös. Vuonna 2011 valtion elokuvatarkastamo otti koordinoitavakseen tämän kansallisen pelipäivän, sillä pelipäivä tarjosi hirveän hyvän mahdollisuuden tiedottaa vuoden 2012 alussa voimaan tulevasta uudesta kuvaohjelmalaista ja siitä, että pelien ikärajat muuttuisi suosituksista sitoviksi ikärajoiksi. Ja kun valtion elokuvatarkastamosta seuraavana vuonna 2012 tuli mediakasvatus- ja kuvaohjelmakeskus, niin tälle uudelle virastolle tuli lakisääteinen tehtävä edistää mediakasvatusta. Ja pelipäivä ja peleihin liittyvä mediakasvatus oli aika luonteva osa uuden viraston toimintaa, joten tätä pelipäivän koordinointia jatkettiin. Vuonna 2012 perustettiin myös pelikasvattajien verkosto. Ja tässä verkostossa koettiin, että kasvattajat tarvitsevat tietoa pelaamiseen liittyvistä kysymyksistä. Ja pelipäivä nähtiin aika hyvänä tapana saattaa sekä vanhemmat että lapset niin sanotusti neutraalilla maaperällä pelien äärelle keskustelemaan pelaamisesta ja niihin liittymistä kysymyksistä. Alun perin tämä pelipäivä sijoittui lauantaille, mutta aika pian se nähtiin riittämättömäksi ja sitten 2016 pelipäivästä tuli virallisesti peliviikko. Ja tämä kansainvälinen pelipäivä myös seuraavana vuonna laajeni viikoksi ja vuonna 2022 marraskuusta on tullut kansainvälinen pelien kuukausi. Peliviikolla on alusta asti ollut kaksi selkeää tämmöistä pelipäätavoitetta. Ensimmäinen on lisätä ja monipuolistaa pelaamisesta käytävää keskustelua niin kodeissa kuin sitten mediassakin. Ja toinen on, että vähennetään pelaamiseen ja pelaajiin kohdistuvia ennakkoluuloja ja lisätään tietoperustaisuutta. Syy näihin tavoitteisiin löytyy vuosituhannen alun mediakeskusteluissa, joissa toisaalta korostui huoli nuorten peliriippuvuudesta ja pelien väkivaltaisuudesta ja toisaalta sitten tämä pelialan menestyksen hehkuttaminen. Tästä keskustelusta kuitenkin puuttui tämmöiset harmaan sävyt ja pelimedioiden ulkopuolella ei juuri puhuttu esimerkiksi pelialan tekijöistä tai niissä kerrotuista tarinoista tai pelintekoprosesseista. Et haluttiin laajentaa myös tätä ajatusta siitä, että mitä on pelikulttuuri. Pelikasvattajien verkosto ja peliviikko on aika onnistuneesti jo yli vuosikymmenen ajan onnistunut moninaistamaan tai laajentamaan tätä keskustelukulttuuria. Peliviikon tärkein viesti kasvattajille on se, että perehdytään pelikulttuuriin, joka on kuitenkin tällä hetkellä tosi merkittävä osa kasvatettavien elämää, lasten ja nuorten erityisesti.
Pelaajille taas se tärkein viesti on siinä, että siinä niin ihanassa pelikulttuurissa ja peleissä voi olla myös semmoisia negatiivisia ilmiöitä, joihin voi ja tulee puuttua. Tarkoituksena on rakentaa yhdessä positiivista pelikulttuuria ja pelata. Kansallinen audiovisuaalinen instituutti koordinoi tätä peliviikkoa, mutta varsinaisia tapahtumia on järjestänyt vuosien aikana satoja eri suomalaisia organisaatioita, kuten kirjastoja ja nuorisotaloja, seurakuntia, oppilaitoksia, museoita, järjestöjä, yrityksiä. Valtaosa näistä tapahtumista on maksuttomia, jotkut maksaa, mutta siitä on aina selkeästi tieto sitten esimerkiksi Peliviikon sivuilla. Peliviikon tapahtumissa käy vuosittain jopa kymmeniä tuhansia suomalaisia, ja näitä tapahtumia järjestetään kaiken ikäisille. Peliviikon tapahtumajärjestäjät saa itse valita sen oman kohderyhmänsä, esimerkiksi vaikka oman oppilaitoksen opiskelijoita. Kaikista tapahtumakävijöistä meillä on kävijäselvitysten mukaan noin 1/3 aikuisia ja 2/3 on lapsia ja nuoria. Aikuisille suunnatut tapahtumat on esimerkiksi keskustelutilaisuuksia, roolipelejä, elektronisen urheilun turnauksia tai lähetyksiä, tai vaikka sitten tämmöisiä ammattilaisille suunnattuja koulutuksia, vaikka ongelmallisesta pelaamisesta. Lasten ja nuorten tapahtumissa korostuu erityisesti digitaalinen pelaaminen ja erilaiset teemotetut tapahtumat, esimerkiksi Halloweeniin kytketyt pelitapahtumat. Tänä vuonna vietetään jo Peliviikon 13 vuotta, ja tämän juhlavuoden kunniaksi meillä on erityisesti epäonnistuminen ja lupa epäonnistua teemana. Pelaaminen perustuu sille, että niissä epäonnistutaan jatkuvasti, kunnes opitaan pelaamaan. Se voi opettaa sietämään sitä epäonnistumisen tunnetta, palautumaan pettymyksistä, ja toisaalta pelaaminen myös kehittää luovaa ongelmanratkaisua, eli sellaisia ominaisuuksia, joista on apua työelämässä ja jatkuvasti muuttuvassa maailmassa. Tämä lupa epäonnistuu koskee myös aikuisia ja kasvattajia. Sullakin on lupa kokeilla asioiden tekemistä toisella tavalla ja epäonnistua siinä, ja sitten yrittää myöhemmin uudestaan. Mä ehkä haastaisinkin siihen, että mitä jos lähtisit kokeilemaan jotain nyt jo tällä peliviikolla. Jos olet innostunut lähteä mukaan rakentamaan positiivista pelikulttuuria ja kuulla ehkä lisää pelikulttuurin edistämisestä ja pelikasvatuksesta, niin mä suosittelen tilaamaan pelikasvatuksen uutiskirjeen. Nämä aiemmat uutiskirjeet löytyy myös tuolta pelikasvatus.fi-sivustolta, jos haluaa katsoa, että mitä aiemmin on keskusteltu. Peliviikon tapahtumia löytyy Peliviikon sivulta osoitteesta peliviikko.fi, ja Facebookista löytyy myös Peliviikon Facebook-sivu. Jos olette Facebookissa, niin suosittelen myös liittymään Pelikasvattajien verkoston Facebook-ryhmään. Pelikasvattajien verkostolla on myös Discord-palvelin, jonne voi liittyä ja keskustella sitten reaaliaikaisemmin muiden pelikasvattajien kanssa. Peliviikon aikana pyörii Peliviikko live-lähetys, joka kokoo Pelikasvattajien verkoston jäsenten tuottamaa videosisältöä. Sä voit seurata tätä lähetystä Peliviikon Twitch-kanavalla, ja sä voit myös pistää sen pyörimään julkiseen tilaan asiakkaiden iloksi. Mä toivotan teille erittäin hauskaa ja myös haastavaa peliviikkoa. Ja nyt kun meillä on homma hallussa, niin voidaan aika lailla alkaa pureskelemaan tätä teemaa, eli nyt kun on 13 peliviikko, niin luonnollisesti epäonnistumisen numero, tämä 13, ja nimenomaan se epäonnistuminen siellä peleissä. Puhutaan peliympäristöstä, niin sehän on semmoinen turvallinen ympäristö, missä voi kokeilla, on lupa epäonnistua, ja ehkä pelit tehdäänkin osittain sen varaan, että siellä pitää välillä vähän epäonnistuakin, että löydetään niitä oikeita tapoja päästä eteenpäin siinä pelissä. Mutta Johanna Verhiö, ihanaa, että oot tullut tänne paikalle, ja kiitos. Ja kerro, mitä nää teet ja miksi nää teet? Joo, pelitaiteilija tosiaan on tittelini, pelikasvattaja, pelintekijä myöskin. Kaikki peleihin liittyvä on meikä intohimo-aluetta. Ja musta pelit ja pelaaminen kuuluu kaikille. Ja niiden kautta voi käsitellä tosi tärkeitä asioita, mutta viihteellisesti sille, että se niin kuin antaa sulle jotain muutakin kuin semmoista tylsää opiskelua. Sitä niin vahingossa voi oppia tosi tärkeitäkin juttuja. Todellakin juuri näin.
Ja jotenkin ehkä peleissä onkin just se, niin se ensimmäinen lähtökohta on se viihtyminen ja hauskanpito ja näin poispäin, mutta siitä huolimatta joskus se aiheuttaa niitä ei niin hauskoja kokemuksia. Voi turhautua, jos epäonnistuu ja näin poispäin. Miten nämä näet, sulla on kokemusta myös siis pelin tekemisestä ja suunnittelusta, niin millä tavalla ne pelit sit suunnitellaan tämän epäonnistumisen varaan tavallaan, tai millä tavalla se otetaan siinä pelinteossa huomioon? Joo, no ihan se, että se voi olla peli eikä vaan tarina, jonka sä juokset läpi, niin sä tarvitset siihen haasteita, joita sä ylität. Eli tulee erilaisia pelimekaniikkoja. Ja sinne tavallaan halutaan suunnitella sellaisia asioita, jotka pelaaja voi voittaa. Et niinkään tavoitteena ei välttämättä ole murskata ihmisten egoja, vaan niin kuin luoda haasteita ja se hurmos, joka tulee siitä, kun se vaikea kohta vihdoin menee läpi. Mutta niitä suunnitellaan silleen, että sä et vaan voisi juosta sitä peliä läpi, että sun pitää oikeasti oppia niitä taitoja siinä, kun sä pelaat, jotta sä pääset sen pelin läpi. Eli sinne saatetaan tehdä esimerkiksi tosi vaikeita loppubosseja tai välibosseja, mitä ei vaan niin kuin ekalla kerralla pääse läpi. Ja taktiikoita pitää hihoa, että pääsee siitä yli. Että tavallaan sillä lailla, että niitä epäonnistumisia sinne kirjoitetaan sisään sinne peliin, että tehdään tästä vaikea kohta ja rytmitetään sillä sitä peliä ja tarinaa. Kyllä. Minkälainen kokemus sun mielestä se epäonnistuminen on? Mä luulen, että me ollaan molemmat innokkaita pelaajia ja niitä turhautumisia ja kokemuksia on kaiken sen hyvän ohella, mutta millainen sulla on, miten sä selittäisit sen, että kun se tunne tulee ja ehkä se turhautuminen, minkälainen se kokemus voi olla? No, mä oon tosiaan pelannut 5-vuotiaasta lähtien, eli yli 30 vuotta. Lähinnä tietokonepelejä, mutta kaikkia mahdollisia lautapelejä ja muitakin. Mutta että tavallaan itse on jo tottunut siihen, että peleissä epäonnistuu, että se kuuluu niihin ne haasteet ja ekalla ei mene läpi ja näin. Itse pidän sitä semmoisena aika ihanana tilanteena, kun sä tajuut, että hei, mä en ole vielä tajunnut tästä pelistä kaikkea. Että tässä on jotain, mitä mä en ole hoksannut ja nyt mä voin kokea ja tutkia ja miettiä, mikä tämä on. Että semmoinen ongelmanratkaisu jotenkin tuottaa nautintoa siinä tilanteessa. Mutta kyllä sit kun sä koet, että sä oot tutkinut ja mä oon mennyt kaikki paikat, mulla on kaikki esineet, mitä voi toivoa ja silti tää ei mene, niin onhan semmoinen epäusko siihen, että onko mä mukaan näin huono, että ei että pakko olla nyt minusta kiinni, kun kaikki on mitä peli tarjoaa, niin hanskas. Että onhan se semmoinen epätoivoinen tunne, mutta itse olen huomannut, että se tunne, mikä tulee, että tämä on nyt musta kiinni, ei yleensä ole totta. Ja sitten kun sä jätät sen pelin vaan rauhaan ja palaat siihen myöhemmin, niin sitten se menee ykkösellä läpi. Et jotenkin se oma epäusko omiin kykyihin aiheuttaa sen, että ei se vaan mene. Että se toteuttaa itsensä. Eli tavallaan just se, että se voi motivoida, mutta sitten tavallaan just se, että sulla pitää olla semmoinen sen tila. Liikaa aggressiivisuus ei ole hyvästä. Kyllä. Miten nämä näkisit, onko tässä kokemuksissa eroa, nyt kun puhutaan erityisesti nuorisotyöstä, niin sen nuoren ja sit aikuisen välillä, ja minkälaisia ne erot voisi olla, jos niitä on? En ole kauheasti huomannut eroja. Mä lanittelen semmoisessa porukassa, missä on niitä nuorisotyön alaisia tyyppejä ja sitten meitä keski-ikäisiä kavereita siellä. Niin samalla tavalla se purkautuu, niin kuin aikuisilla kuin nuorilla, mutta ehkä aikuiset pystyy kontrolloimaan paremmin sitä, kuin pitkään se jatkuu. Että tavallaan, että kun se alkuperäinen tunnepurkaus tulee sieltä, niin me ollaan jo opittu siihen, että okei, maailma ei loppunut tähän ja vika ei ole minussa, niin me on helpompi tavallaan palata siihen rauhalliseen tilaan. Ja nuorella voi olla vielä vähän vaikeuksia silleen säännöstellä sitä tunnetta, kun se on niin iso siinä. Ja saattaa tulla enemmän semmoista tavaroiden paiskomista. Et aikuiset sentään tajuu, että pöydän lyöminen on hedelmällisempää kuin oman näppiksen hajottaminen. Että tämmöisiä pieniä hiomiseroja niissä vaan on. Kyllä. Rage quit koskee meitä kaikkia. Joo, table flip. Mutta se on vaan just se, että miten sen ehkä ilmassa. Joo, kyllä. Ja
Tämä on ehkä semmoinen pykälä, missä sitten nuorisotyöllä on just se hyvä potentiaali. Ehkä puhutaan tunteiden käsittelystä ja tunteiden niin kuin hallinnasta ja ilmaisusta, sillä että se ilmaistaan niin kuin rakentavasti, eikä just heitetä sitä näppistä tai ohjainta siihen näyttöön. Niin nuorisotyöllä on ehkä tässä se potentiaali ja ihan semmoinen loistava alusta sille, että voidaan käydä sitten keskustelua sen nuoren kanssa siitä, että olisiko jotain muita tapoja sitten muita tapoja, kun hajottaa ne laitteet sitten siinä. Kyllä, ja sitten että tavallaan ei lähde purkaa sitä väärään suuntaan sitä omaa tunnetilaa, että ei se ole muiden vika oikeasti. Että se on ehkä myös nuorten ja aikuisten välillä se ero, että aikuiset herkemmin tajuu, että no pelit on tämmöisiä, joskus käy näin, ja nuorilla saattaa lähteä sitten syyttelyyn, että koska toinen teki jotain, mitä sä et halunnut, niin sen takia hän nyt epäonnistui kuin joku toinen, että tavallaan että se syyttely ei ole mitenkään hedelmällistä, varsinkaan silloin, jos sä oot tosi vihainen, niin ei se toinen kuule sitä sun viestiä, jos sä huudat sen. Että tavallaan sitä niin kuin kunnioitusta toisia pelaajia kohtaan, niin se on ehkä myös semmoinen nuorisotyön tärkeä kohta. Ja sitten tässäkin on niin hyvä ajatus se, että just se, että lähdetään syyttelemään muita, mutta se myös, että lähdetään ehkä sitten parjaamaan myös niin itseään. Ja just se, että jos sanotaan, että mä oon ihan surkea ja mä en osaa tätä, niin sitten sä tavallaan lyttäät myös kaikki muut, joilla voi olla vaikka vielä vähemmän kokemusta siitä pelaamisesta. Niin ehkä sekin on semmoinen, että sit kun nuorisotyössä sitä pelaamista toteutetaan siinä toiminnassa, niin on ehkä hyvä käydä keskustelua siellä, että kun on vaikka avointa pelitoimintaa, niin miten tuommoinen parjaaminen ja just huutaminen ja kuitenkin, että se vaikuttaa aina siihen ympäristöön ja siihen turvallisuuteen, mikä siinä tilassa on. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä. Onko jotain tärppejä, mitä sulle tulisi mieleen, että kun puhutaan tämmöisestä avoimesta pelitoiminnasta esimerkiksi tai ylipäätään nuorisotyössä pelitoiminnasta, niin on turvallisemman tilan periaatteet. Tietysti se tärkein juttu on siinä se, että otetaan se kohderyhmä mukaan siihen niiden pelisääntöjen ja tilan periaatteiden suunnitteluun. Mutta mitä sieltä sun mielestä pitäisi ehdottomasti ottaa huomioon? No, ylipäätänsä se, että annetaan tilaa sille kokeilulle ja just sille epäonnistumiselle, että kaikkien pelisessioiden ei tarvitse mennä voitokkaasti, vaan että kaikilla on tilaa kokeilla vaikka erilaisissa Overwatch ja muut tämmöiset, missä on tavallaan erilaisia hahmoluokkia ja muita, että on turvallista kokeilla niitä hahmoluokkia, missä ei luontaisesti ole hyvä ja tavallaan, että annetaan tilaa sille kokeilulle ja epäonnistumiselle ja tavallaan sanotetaan sitä, että toisia ei haukuta, jos he epäonnistuu, itseä ei haukuta, jos sä epäonnistut. Et tiedostetaan se, että pelit on pelejä ja ne on niinku silleen irrallisia sun omasta elämästä, että ne tapahtuu kuvitteellisessa ympäristössä, johon vaan eläydytään. Niin sen tukemista, että kaikki saa testata. Niin ehkä sillä kokeilullakin sitä mukavuusaluetta voi vähän laajentaa. Kyllä. Mitä näkemyksiä sulla olisi siitä, että kun lähdetään pelaamisen avulla sitä mukavuusaluetta tarkastelemaan? Joo, no siis useinhan puhutaan sitä, että pitäisi jotenkin olla siellä oman mukavuusalueen ulkopuolella, jotta kehittyy jotenkin erityisesti. Mutta jos sä oot sun mukavuusalueella, niin siellä sä koet olevasi turvassa ja siellä oppiminen tapahtuu turvallisessa ympäristössä. Se tapahtuu sun koko persoonaan, kun sit jos sä oot sun mukavuusalueen ulkopuolella, niin sun aivot on sitä mieltä, että me ollaan vaarallisessa paikassa. Ja silloin kun aivot on sitä mieltä, että on hätä tai on vaarallinen paikka, niin se ei opi kauhean syvällisiä juttuja, vaan se saattaa oppia huonoja pelastautumiskeinoja epämukavista tilanteista ja näin. Mutta kun ollaan siellä mukavuusalueella, niin oppiminen on semmoista niin kuin palkitsevaa ja mukavaa. Mutta jotta voi kehittyä ihmisenä, niin sitä omaa mukavuusaluetta laajennetaan. Tavallaan se on sitä niin kuin persoonankin kasvua. Eli kaikkein hedelmällisin esimerkiksi, että jos haluaa peleissä taitavammaksi, on se, että sä treenaat siellä sun mukavuusalueen välittömässä rajapinnassa, siinä kohdassa, missä vähän jännittää, mutta sä tiedät, että sä oot turvassa. Et esimerkiksi, jos sä oot tykännyt pelata niin kuin aina etulinjamäiskiä, niin voitkin kokeilla, että onko heavy support sulle sittenkin semmoinen, missä sä voisit niin kuin loistaa. Tai ylipäätänsä, että
peleihin on kirjoitettu tosi paljon semmoisia niin kuin äärihahmoluokkia. Mulla tulee vaan koko ajan Overwatch mieleen, mutta on niitä muitakin. Sama. niin sieltä löytyy niitä tavallaan täyssupportteja ja sitten on heavy-supportteja. Että voi kokeilla niitä, että haluatko olla se kovin depsuttaja vai testata sitä hahmoluokkaa, mikä on vähän siinä vieressä. Ja sitä kautta laajentaa sitä omaa mukavuusaluetta ja ehkä löytää sen niin kuin uuden taidon sieltä. Ja ehkä tavallaan tossakin voisi olla, että oppii tavallaan niin kuin sietämään sitä ja sitä niin kuin siinä rajalla olemista. Kyllä. Ja tekee sitten vähän mielekkäämpää, niin se ei ole se, tosiaan se ratkaisu, että mennään suoraan pelin vaikeimmalle legenda-vaikeusasteelle ja epäonnistutaan ja tässä minä nyt opin epäonnistumaan ja tässä minä nyt siedän tätä, vaan just se, että tehdään se sillä tavalla turvallisesti. Kyllä. Ja sä oot puhunut myös niinku sä oot innokas roolipelaaja myöskin. Kyllä. Ja oot puhunut myös tästä niinku mukavuusalueen venyttämisestä niinku roolipelaamalla ja peleissä. Niin miten esimerkiksi kun roolipeleissä on tämä pelijohtaja, eli Dungeon Master, niin onko hänellä jotain semmoisia juttuja, mitä hänen tulisi ottaa huomioon, kun hän vetää pelejä ja sitten lähdetään niinku testailemaan näitä rajoja? No roolipeleissä on tavallaan se hieno tilanne, että sitä tehdään niin yhdessä, jolloin kaikkein oleellisinta on se, että se keskusteluyhteys on semmoinen niin hyvä ja voi olla rehellinen niistä omista rajoista. Että tavallaan siellä nuorisotyössä me tietenkin halutaan niin kuin kauheasti antaa sellaisia pieniä haasteita, joita sitten nuoret voittaa, mutta niiden pitäisi olla nimenomaan pelin sisäisiä haasteita, eikä silleen, että me pakotetaan heitä tekemään jotain epämiellyttävää ihan vaan sen nimissä, että se kasvattaa heitä jotenkin ihmisinä. Et se rajojen kunnioitus on oikeastaan roolipeleissä, live-roolipeleissä on se oleellinen ja se, että annetaan se tila sille sanottamiselle. Et tavallaan Dungeon Masterille ehkä tärkeää on se, että hän ymmärtää, että hän ei ole yksin siinä vetämässä peliä, vaan se tarina kerrotaan yhdessä. Kyllä. Ja ehkä se ennakointi tavallaan. Ja niin kuin jotenkin voisi ehkä nuorisotyössä nähdä sen myös, että jos sitä roolipelaamista käytetään ryhmätoiminnossa, niin just se, että ehkä käy sen keskustelun niiden pelaajien kanssa ihan niin kuin, näin niin kuin face to face yksi kerrallaan. Että onko jotain triggereitä tai jotakin sellaisia aiheita, joita ei halua käsitellään siinä pelaamisen aikana. On, ja sitten tärkeää on myös käydä se keskustelu, että mitä sä haluat kokeilla tässä. Että nekin on tavallaan rajoja, ne positiiviset rajat, että mitä sä haluat, niin ne on myös rajojen sanottamista. Kyllä. Ja sitten jotenkin niin myöskin se, että toki nyt kun teemana on tämä epäonnistuminen, mutta just se, että muistetaan sitten ne hyvät mahdollisuudet, tai ne hyvät mahdollisuudet ja hyvät kokemukset, ja myöskin se, että se oppimisen paikka ja näin poispäin. Miten sitten jos mennään pikkasen sinne niin kuin tunnekasvatuksen puolelle, niin minkälaisia vinkkejä tai välineitä voisi niin kuin nuorisotyöntekijä käyttää siinä niin kuin tunnekasvatuksessa ja siinä keskustelussa, mitä nuorten kanssa käymään näistä vaikeista tunteista? Niin, kyllä. No just epäonnistumisten kohdalla tavallaan ehkä siellä ytimessä on se, että vaikka epäonnistuu, niin sinussa ihmisenä ei ole vikaa. Että sun ihmisarvo ei ole nyt kiinni siitä, että onnistuuko tämä vai ei. Että sä oot arvokas sellaisenaan. Että sitä ei tarvitse ansaita onnistumalla sitä arvoa. Ja tavallaan lähteä purkamaan niitä. On hankala antaa niin kuin etukäteen tunnekasvatusta vaikeista tunteista, mutta enemmän sitten, kun niitä käy, pelit herättää tunteita ja kaikki niistä ei ole kauhean riemukkaita, niin sitten tavallaan se, että pysyy itse tyynenä siinä tilanteessa, kun toinen riehaantuu, eikä yritä siinä, kun toisella on tunnekuohu päällä, niin sen kummemmin niin kuin puuttua siihen, että jos kaikki on turvassa, niin antaa meuhkata. Ja sitten kun hän alkaa rauhoittua, niin sitten käydä se keskustelu, että huomasitko mitä kävi, mitä ajatuksia sulla pyöri päässä ja näin. Että voi lähteä purkamaan sitä, että oliko jotain, mikä tavallaan lisää sitä tunnereaktiota, että oliko siellä jotain muuta turhaumaa taustalla kuin se, mikä siihen niin kuin peliin liittyy, koska peliin liittyvät epäonnistumisen tunteet on yleensä tosi semmoisia nopeita, eikä kovin syvällisiä. Että ne on vaan semmoista niinku turhautumista, mutta sitten sen mukana saattaa purkautua vaikka sen niinku kuluneen kouluviikon kaikki. Saattaa tulla sillä yhdellä sitten ulos.
niin pääsee käsiksi siihen, että mikä aiheutti niin ison tunteen. Ja ehkä myös niin kuin, nuorisotyön saralla voi pohtia sitä, että tarvitsetko sitä kiroilua rajoittaa niissä tilanteissa. Itse olen huomannut, että aikuistenkin kanssa niin nimenomaan se kiroilu on se, millä se puretaan ilman, että se kohdistuu kenenkään toiseen. Niin se on ehkä semmoinen, mitä voi miettiä, että tarvitsetko sitä rajoittaa niin paljon. Mm. Ja sitten tuli myös itsellä mieleen se, että monesti tavallaan oikeutetaan se vaikka pelissä vastustajan haukkuminen sillä, että ei se kuule mua. Et just se, että haukutaan ja että sit kun se onkin vaikka parempi ja häviit siinä ja sit turhauttaa ja sit sä päätät, että tää on nyt ihan typerää. Kyse ei ole siitä, että minä nyt en vaan olisi, että toinen vastustaja olisi vaan ollut yksinkertaisesti nyt parempi tässä, vaan hän teki nyt jotain. Ja sitten haukutaan ja sitten sanotaan, että ei se kuule mua. Niin ei sekään ole oikein. Ei, ja siinä kuitenkin sä kuulit, mitä sä sanoit. Ja semmoinen ei hyvä ihminen hauku toisia. Et se on kans ehkä, että enemmän siihen puuttuisi nuorisotyössä, kun kiroiluun on se, että haukutaanko jotain, vaikka se ei kuule, koska se tosiaan ei ole semmoinen terve tapa, että haukkuu toisiin. Niin, ja jotenkin myöskin sit se, että ihan sama, missä muualla sitä haukkumista ja kiusaamista voisi tapahtua, että jos on siellä koulun pihalla välitunnilla tai nuokkarilla jossain muussa tilanteessa, niin totta kai siihen puututaan. Niin miksi siihen ei puututtaisi siihen pelissä, vaikka nyt toinen ei välttämättä sitä kuulekaan, mutta että ihan yhtä laillahan se on semmoinen haitallinen tilanne. Kyllä, et sekin on semmoinen, mitä kannattaa lähteä purkaa. Et se voi olla myös opittu tapa. Ihmiset tykkää haukkua. Julkisuuden henkilöitä tai tämmöisiä, että saattaa olla sellainen kuva, että se on harmitonta ja kaikki tekee sitä ja näin, niin ehkä vähän purkaa sitä, että ei se ole juttu. Niinpä. Ja sitten semmoinen huono käytös ylipäätään, että sitten vaikka avataankin se mikki ja möykätään sille toiselle, niin ja sitten kun hirveästi puhutaan sitä, että tämä kuuluu pelikulttuureihin. Tai toisten sorsiminen. Niin sitten tavallaan just se, että jos me ajatellaan, että se kuuluu siihen, niin me ei anneta tilaa ollenkaan sille mahdollisuudelle, että näin ei tarvitsisi olla. Joo, kyllä itse olen onneksi jotenkin kasvanut semmoisessa pelikulttuurissa, missä se haukkuminen ei ollut se juttu, vaan kehuminen oli se juttu. Et me kiinnitettiin huomiota toisten onnistumisiin ja kiitettiin avusta, mitä saatiin pelissä, tai hei sä keksit, tää oli tosi hyvä idea, kun sä keksit tämän, ja näin. Ja sitten vasta kun siirryin työpuolelle näihin pelihommiin, niin huomasin, miten iso juttu tämä haukkuminen on. Niin kyllä toivoisin, että ihmiset käyttäisivät enemmän energiaa siihen, että huomaa hyvän, kuin huomaa pahan. Kyllä. Ei aina keskitytä sitten siihen, mikä ehkä oli se epäonnistuminen, vaikka niitäkin tapahtuu, ja se on ihan ok. Mutta sitten myös, että nähdään niiden yli ja katsotaan ne hyvät jutut siellä. On. Minusta tuntuu, että monilla nuorisotyön puolen työntekijöillä ja toimijoilla on semmoinen ymmärrys siitä, että kehuminen auttaa tosi paljon ja kannattaa olla se esimerkki, joka kehuu pienestäkin ja nostaa esiin niitä onnistumisia, niin sitä kannustan jatkamaan. Kyllä. Sen verran palaan vielä tunnekasvatukseen. Tuleeko sun mieleen jotakin semmoisia tiettyjä pelejä tai jotain tilanteita tai mitä tahansa pelisisältöjä, jotka olisi ihan loistava väline siihen tunteiden käsittelyyn? Tai jonkun teeman käsittelyyn? Ne on oikeastaan, tunteita on silleen, olen toki siis designannut tunnepelejä näin ja hakenut niillä tiettyjä tunnetiloja, mutta ne on kuitenkin aika sitten teennäisiä tilanteita, että ennemmin luottaisin siihen, että ne pelit, mitä pelataan, niin ne tulee herättää tunteita, jos niitä tunteita on tullakseen. Kyllä. Että semmoista Mutta siis toki kaikki tämmöiset, mitä pelataan yhdessä, niin ne herättää kyllä niitä tunteita kaikkein parhaiten. Ja on myös semmoisia hyviä oppimisen paikkoja. Ihminen oppii yhteisössä aika näppärästi, koska pystyy seuraamaan muiden reaktioita ja peilaamaan niitä itteensä ja näin. Että oikeastaan kaikki pelit, mitä pelataan yhdessä, aivan erinomaisia.
Aivan loistava vastaus. Siis juuri näin. Ja just se, mitä tuossa jo todettiinkin ehkä aiemmin, että kuitenkin se pelaaminen on semmoista, mihin nuori tarttuu vapaaehtoisesti. Kun puhutaan sitä, että kun nuoret nyt vaan pelaa niin paljon että se ehkä nähdään vaan semmoisena asiana, joka niinku 1-2 tapahtuu nuorelle. Että yhtäkkiä se on siinä. Kyllä. Ja näin vaan käy. Mutta kun kyseessä on kuitenkin joku toiminta, joka on aktiivisesti, tietoisesti valittua, niin kyllähän se silloin on merkityksellistä. Ja vaikka niitä tunneskaaloja sieltä tulee laidasta toiseen ja kokemuksia ylipäätään, niin edelleen siihen sitten palata. Niin kyllähän se kertoo tosi paljon. Kyllä. Kyllä, siis muistan omasta nuoruudesta, että musta oltiin huolissaan, kun mä luin niin paljon kirjoja. Se on vahingollista, silloin oltiin sitä mieltä, että se on vahingollista silmille. Ei ole. Mutta he oli tyytyväisiä, että mä kuitenkin pelaan. Että mä en vaan lue kirjoja, mikä oli vahingollista, mutta mä myös pelasin, mikä oli niinku hyvä asia. Niin sitten on ollut hauska niinku jotenkin seurata, miten nuoriso on aina pilalla. Ja tällä hetkellä nuoriso on pilalla sen takia, että se pelaa. Mutta silloin kun mä olin nuori, niin mä en ollut pilalla sen ansiosta, että mä pelasin. Niin, nämä on näitä. Siis yleensä se on just toisinpäin, että miksi sä lue vaan kirjoja? Et silleen tavallaan nuorisotyöntekijöiden on hyvä myös niinku hoksata se, että nuoriso tulee aina olemaan pilalla ja me voidaan niinku toimia siinä niinku välittäjinä ja just puhu peleistä sillä lailla, että ei nämä ole mitenkään vaarallisia. Ja et jos nuoriso tykkää siitä, niin se ei tarkoita, että se on automaattisesti huono asia. Niinpä, siis juuri näin, kyllä. Tässä vaiheessa kysyn, että onko meillä tullut chattiin kysymyksiä tai kommentteja. Ei, hiljaista on. Me ollaan selkeästi puhuttu niin hyvää asiaa, että kaikki sieltä tullut kirkkaana mieleen. Mä halusin vielä sen verran kysyä, kun sä tosiaan oot niitä niin pelisuunnittelua tehnyt ja myöskin niin tunteiden käsittelyyn suoraan. Millä tavalla sä huomioit ne eri tunteet? Se on varmaan aika laaja skaala kuitenkin, niin millä tavalla sä lähdet tarttumaan niihin? No mä oon tehnyt PC-peliä ja sitten live-roolipelejä tunteista. Ja oikeastaan tarinan kerronta on tosi tavallaan kehittynyt menetelmä tunteiden herättämiseen. Et niitähän on kaikenlaisia kirjoitusoppaita, mistä ne löytyy, mutta kyllä niinku, tavallaan on helppo sanottaa ja sanoa pelissä asioita, jotka tulee herättää tunteita. Ja tavallaan, jos sä tiedät vaikka toi PC-peli, minkä mä tein pintaa syvemmälle, niin siellä laitoin tietoisesti yhtäkkiä hirviön näköisiä olentoja kohdattavaksi pelitilanteessa. Siihen asti ei mitään pelottavaa ollut tapahtunut. Kaikki oletti, että niitä piti lyyä, niitä hirviöitä, kun oli pelitestaus meneillään. Ja sitten, koska ne oli pelottavia, niin niitä pitää lyyä. Niin olin tyytyväinen itteeni, että se kohta tosiaan onnistui, että ihmiset reagoi siihen pelolla. Et ne on tosi tommosia tavallaan helppojakin temppuja, millä ne tunteet on herätettävissä. Ja pelisuunnittelussa, varsinkin jos on yhtään tarinavetoisempia pelejä, niin kyllä me tiedetään ne kikat sieltä sitten, mikä herättää surua tai pelkoa. Tai et perustunteet on yleensä aika helppoja. Kyllä. Helppoja herätellä kuitenkin. Joo. Ja varmaan sieltä tilaajaltakin tulee sitten jotain. Joo. Joo, okay. Jotain aspekteja siihen, että mitä siellä olisi hyvä nousta esiin. Kyllä. Kello käy. Mä tähän loppupuolelle haluaisin sulta vielä kysyä, että roolipelaamisen maininnut ja Overwatch on mainittu, mitä kaikkea, mutta mikä on ollut sulla semmoinen peli, joka on herättänyt kaikista eniten tunteita, tai ollut ehkä semmoinen, että siellä on ollut sitä epäonnistumista, sit sä oot siitä selvinnyt? No tunteikkain peli on siis Zelda, Ocarina of Time. Hyvin tunteikas, emotional roller coaster. Mutta se on aika helppo peli. Mutta sitten Heroes of Might and Magic pelisarja. 1 ja 2, ei niitä vaan pääse läpi. Mutta niitä on mukava kokeilla aina uudestaan ja uudestaan, jos sittenkin pääsit ne kampanjat vielä läpi. Varsinkin kun tietää, että vaikka pelisarjan 3. osassa on kampanjoita,
jossa sä et voi päästä kenttää läpi, jos se on random generoitunut väärin. Että se aina random generoidaan se kenttä. Ja jos sinne ei ilmesty sitä yhtä esinettä, mitä sä tarvit, niin sä et tule pääsee sitä läpi. Ja se selviää tuntien päästä, että onko se generoitunut sinne. No. Niin, mutta mä tykkään siitä pelisarjasta. Mutta osa peleistä ne vaan suunnitellaan silleen, että sä tuut feilaamaan. Niin, automaattisesti. kunnes tuurilla pääset läpi. Niin sen takia mä en ehkä ota pelejä niin vakavasti, kun mä oon kasvanut tommosten parissa. Siis erittäin hyvä pointti. Ei niitä kannata ottaa liian vakavasti. Ja jotenkin siis tänä päivänä just se, että kun on se lupa, että just se, että vaikka sä epäonnistut, niin se pelikokemus ei lopu siihen. On myös niitä pelejä, joissa on se permadeath, että sulla on tietty määrä elämiä, joissa sitten kuolet tarpeeksi monta kertaa ja epäonnistut monta kertaa, niin sitten sä lähdet pelin alkuun, mutta ehkä tänä päivänä niitä ei enää ihan hirveästi ole. Mä luulen, että se oli vähän semmoinen... Se oli vähän semmoinen Commodore 64-ajan juttu, mutta on niitä tullut. Ihmiset on kaivannut niitä ja ajatellut, että pelit on nykyään liian helppoja. Niin on niitä tehty myös sitten epäonnistumisten ystäville. Niin, kyllä. Itsellä tulee, mikä nyt on osittain pyörinyt, on tämä Hellblade. Siinä on sitten se, että jos tarpeeksi monta kertaa epäonnistut, niin menet alkuun, mutta se on jännä, miten se välillä motivoi. Just mitä puhuttiin, että se välillä motivoi ja välillä se on silleen, että kun menee pari kertaa reisille, niin on silleen, että sitten se menee se pöytänurin ja hetken tauko, mutta sitten siihen aina palataan. Joo, se on semmoinen niin kuin hyvän pelin merkki, että vaikka sä feilaat siinä, niin saat sieltä hei, lisää vaan. Niin, kyllä. Kunhan saa omat tunteet. Kyllä, kun on saanut rauhoitettua, käyn vähän kävelee. Niinpä, tehdään jotain muuta välissä ja sitten palata siihen. Kyllä. Peleistä moneksi. Kyllä. Mutta onko sulla vielä jotain, mitä sä haluaisit nostaa loppupuolella meidän live-lähetystä? No siis joo, peliviikko jatkuu mun osalla sitten sunnuntaina. Oon Pelien Vapaakaupungissa, eli Kouvolassa. Sunnuntaina vedän siellä live-roolipeliä häpeän tunteesta. Eli siellä pääsee minun kanssa larppaamaan. Häpeää käsitellään. Okei. Ja sitten on myös pyörin tuolla Koala ry:n rosterissa. Ja meillähän on siellä, on aikaisemmin tehty jo yksi mielenterveysaiheinen peli, mutta ollaan vähän mietitty, että ruvettaisiko tekemään uutta. Pelit on meilläkin siellä aina mielessä. Että nämä on ehkä semmosia tällä hetkellä ajankohtaisia juttuja. Että tässä just viime viikolla pelattiin sitten taas Kulttuurivoimala ry:n, mä nyt name-droppailen täällä, live-roolipeli, joka käsitteli, mitä tarkoittaa olla elävä olento tässä maailmankaikkeudessa. Että tämmöisiä niin kuin pieniä teemoja olen käsitellyt tässä viime aikoina. Se tulee sitten tämän kuun aikana ulos ja se tulee yleiseen jakoon, niin kannattaa seurata sitä Kulttuurivoimala ry:tä. Niin sieltä saa meikän pelin sitten. Tosi kevyitä aiheita. Joo, kyllä. Pelit käy oikeasti ihan kaiken käsittelyyn. Kyllä. Mun mielestä tähän on erittäin hyvä lopettaa meidän live-lähetys. Hei, kiitoksia kaikille mukana olleille ja jos katsot tämän tallenteen tai lähetyksen myöhemmin, niin hienoa, että olet videon katsonut loppuun asti. Erinomaista peliviikkoa kaikille ja muistetaan, että vaikka välillä pelaaminen haastaa meidän kärsivällisyyttä, aiheuttaa harmaita hiuksia, niin kuitenkin aina kun sinne palataan, niin nehän on ihan mahtavia elämyksiä ja kokemuksia ja tuo niin paljon iloa meidän elämään. Ei muuta kuin oikein mukavaa viikon jatkoa ja palataan.